Ballsportilla ollaan. Täällä on kaksi kappaletta herrasmiehiä ja syy miksi me olemme täällä, niin Kauhava Kanunoiden Jari Riisikko olisi vaikka vähän kertoo. Me ollaan täällä sen takia, että me ollaan käynnistetty yhteistyö SIK junioreitten kanssa tyttöpuolelta sillä lailla, että kutosten 06 tyttöjen kanssa on aloitettu ja siitä hyvä jatkumo on sillä lailla, että me perustetaan SIK:lle naisjoukkue ensi kaudelle ja Kanun naisjoukkue sitten kakkosdivarissa ja SIK on kolmosdivari ja farmisopimus siihen väliin ja tällä tavalla saadaan pelaajapolkua meidän tytöille kohti kansallista liikaa joskus kenties toivottavasti tulevaisuudessa. Niin, täällä on vähän tämmöisiä tausta-ajatuksia, että päästään stadionille pelaamaan. No, jos mä ajattelisin noin, mä en ehkä ajattelisi silloin pelkästään sitä tyttöä, vaan mä näkisin ehkä jotain muuta siinä. Mä näen pelaajan sillä tavalla, että Etelä-Pohjanmaalla olisi semmoinen pelaajapolku, että ei tarvitsisi lähteä kauemmaksi, vaan jos pelaaja on täällä Etelä-Pohjanmaan alueella, niin hänellä olisi polku jalkapallokoulusta aina kansalliseen liikaan. Ja stadion, SIK, tämä ympäristö, niin kyllä tällä hetkellä logistiikka on sellaista, että täällä se on mahdollista. Marko, mitä kuulostaa? Kyllähän tuossa paljon järkeä on, että samaa aluetta ollaan kuitenkin, Seinäjoki, Lapua, Kauhava, Ilmajoki, Kurikka. Ja sitten noihin olosuhteisiin justiin, että ei ne pelkästään Seinäjällä ole hyvät, että käytetään myös niin kuin vuoroin vieraissa, eli käydään Kauhavallakin treenaassa ja pelaassa. Niin kyllä ajat on muuttunut vuosikymmenten aikana, että Kauhavalla on hallia ja olosuhteet alkaa olla sielläkin varsin hyvät, vai mitä? Kyllä, että siinä saman urheilupuiston alueella on halli, on luonnonnurmikenttä, nyt just uusittiin kesällä siihen uusi tekonurmi. Sitten siinä on harjoitusnurmea vieressä, että kyllä niin kuin jalkapallon olosuhteet on todella hyvät siinä urheilupuistoalueella. Tänään on tuolla on C15-tytöt vetää ensimmäiset yhteiset treenit. Minkälaisia viboja siitä? Ihan hyvät, että ne on itse asiassa tälle kaudelle ekat yhteiset. Et meillähän oli jo tuossa viime kaudella, ennen kuin lopeteltiin, niin oltiin jo yhdessä. Että totta kai se on ihan loistavaa, että meillä on nyt 23 tyttöä siinä harjoituksessa tänään, niin pystyy treenaamaan ihan kunnolla. Ja talven ohjelmasta ei vielä ole sen suurempaa tarkkuutta, että miten karsintoa pelataan vai pelataanko? Siinä on, että todennäköisesti päästään karsimaan nyt ensi kaudelle. Että tähän marraskuulle on sitten jonkun verran harjoituspeliä ja harjoitusturnausta, missä niin kuin on valmistavia tähän liigapohjoisen karsintaan. Okei. Onko vielä jotakin, mitä meidän kaikkien muiden pitäisi tietää? Nyt vaan kaikki alueen, jos lähdetään sieltä naispäästä liikkeelle, niin kaikki aikuiset, naiset, niin ottakaa yhteyttä, lähtekää mukaan SIK Kanu-yhteistoimintaan ja lähdetään viemään yhdessä naisjalkapalloa eteenpäin. Se kuulostaa mun mielestä ainakin ihan hienolta idealta sinällään, että eikö se ole ihan reilua, että tytöillä ja naisilla on ihan samanlainen pelaajapolku tarjolla kuin on pojillakin? Kyllä se ehdottomasti on, että tämä on yksi ja sama laji, riippumatta siitä, että onko se tytöt vai pojat kyseessä. Niin, eikö se varmaan niin kuin voida sanoa myös, että se voidaan ottaa siitä pois se tyttö-sana siitä futiksesta? Kyllä, kyllä. Hienoa, kiitoksia herrat. Ja mun mielestä, että tämä onnistuu, niin kaiken keskiössä täytyy olla se pelaaja. Ei se, että minkä väriset verkkarit sulla on. Meidän täytyy mun mielestä pystyä ajattelemaan sitä pelaajaa, että sille luodaan mahdollisuus tällaiseen pelaajapolkuun tällä alueella. Ja ehkäpä juuri sen takia, niin se on aika sama, että minkä väristä tai itse asiassa värit on hyvät, mutta minkä merkkistä sulla on tuossa rinnassa. Näin se kuulkaa ihmiset, maailma muuttuu ja etenee ja YJ-joukkueita syntyy noin vaan. Kyllä. Tämä on muuten hyvä. Tämä sopii hyvin. Joo. Kiitos.